7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mene. Oikein helppo 2. Nyppy ja oikea täys 220. Haen nyppy, vähän oikea laita, oikea täys 450. Haen nyppy, vähän oikea laita, oikea täys 100. Nyppy vähän vasen laita 7, oikea plus 8 ylös. Vasen helppo 8. Nyppy. Nyppy vasen täys 8. Vasen helppo 5. Nyppy vasen laita, vasen helppo. Nyppy 8, oikea täys 320. Huomio, nyppy heti oikea eri ja vasen eri 5. Oikein helppo ja vasen helppo pitkä alas 200. Vasen täys 280. Toistan vasen täys 280. Nyppy vasen täys 150. Nyppy. Toistan nyppy ja vasen eri 180. Nyppy ja oikea plus 170 ylös. Oikein helppo 5. Ja. Vasen nopea 3. Vasen plus ja oikea plus 5. Vasen plus 5, oikea plus yli pitkä 7. Nyppy oikea laita, oikea plus 200. Oikein helppo 8. Vasen helppo yli 170. Oikea plus yli 7. Nyppy heti, oikea helppo 100. Oikea helppo 100. Nyppy 2, oikea eri 3. Vasen helppo 2. Oikea helppo risteys 5. Nyppy vasen plus 5. Vasen helppo 5. Oikea helppo 2. Oikea eri miinus, älä 100. Oikea täys miinus 7. Huomio, nyppy 2, vasen eri 151. Vasen plus 100. Vasen plus 5. Ja. Pikkunyppy 5, vasen helppo 3. Oikein helppo. Ja vasen eri yli oikea eri 100. Oikea eri miinus ja vasen eri 5. Oikea plus 5. Vasen eri miinus 8. Oikea eri pitkä 5. Oikea eri pitkä 5. Joo. Vasen plus 7. Vasen plus 7. Oikea plus lopussa yli 3. Vasen täys miinus lopussa kirjaa 4. Oikea helppo 100. Vasen täys 180. Vasen plus 100. Vasen plus 5.
Vasen plus 5. Oikee helppo 81. Oikee plus 121. Oikee helppo 100. Vasen eri miinus 3. Oikee plus 100. Oikee plus 141. Oikee plus 3. Nyppy vähän oikea laita 5. Jop. Lyhyt vasen helppo ja oikea eri miinus 5. Tuossa on oikea eri miinus. Joo. Nyppy oikea laita 6. Vasen plus 8. Nyppy vasen laita vasen plus 7. Pikkunyppy 3 oikee plus 100. Nyppy oikea laita sido oikee helppo 5. Vasen helppo 8. Nyppy oikea laita oikee plus pikkusumppu 170. Oikee plus 5. Vasen eri miinus 3. Nyppy 200. Nyppy 7. Oikee helppo pitkä ylös 3. Vasen plus 7. Vasen plus 7. Joo. Nyppy 7. Nyppy 300. Oikee plus pitkä 140. Oikee plus pitkä 140. Vasen helppo pitkä. Ja nyppy 300. Nyppy 300. Joo. Oikee täys miinus yli nypyn 200. Nyppy 100. Toista nyppy 100. Nyppy ja vasen plus 100. Nyppy 280. Oikee takapiikki risteys 130. Takapiikki risteys. Vasen plus 5. Tuo tuli hyvin. Vasen plus 5. Oikee plus 120. Nyppy oikee laita oikee täys 8. Jop. Vasen eri 120. Vasen eri 120. Huomio. Oikee helppo 3. Vasen eri miinus kirhaa nopeeks 180. 180. Saatanan liukas. Vasen helppo. Ja oikee helppo. Ja vasen helppo pitkä. Ja oikee helppo 5. Oikee helppo 5. Jop. Jop. Lyhyt oikee helppo 3. Oikee hidas aukee 5. Vasen eri miinus 120. Vasen hidas ja oikee hidas ja vasen hidas 3. Vasen helppo 8 alas huomio. Vasen nopee 5, oikee nopee 7. Lyhyt vasen. Ja nyppy oikee eri miinus tarkka 8. Vasen eri miinus 5. Nyppy oikee laita 2. Vasen eri 4.
Oikein helppo 3. Ja nyt sitten tarkasti loput. Joo. Oikein helppo nyppy, vähän oikea laita 5. Oikein helppo yli nypyn 3. Pikkunyppy, vasen laita suoraksi 5. Oikein eri 5 ylös. Nyppy jatkuu vasen plus 5. Nyppy sido 3, oikein helppo. Vittu. Nyt meni sekaisin. No ei se mitään. Vittu, hyppä saatana. Jumalauta. Tuo olisi pitänyt laittaa huomiolla. Ois siihen vähän voinut huomiota laittaa, mutta ihan hyvinhän tuo. No, ei mitään hajonnut. Ainakaan ei tuntunut.